Tervetuloa mukaan tälle meidän Norja-reissulle. Eilen lähdettiin ajamaan, ajatuksena oli lähteä kohti Haaparantaa, mutta sitten vielä katsottiin, oisko vapautunut laivapaikkaa tälle korkealle autolle. Ja oli, eli me ollaankin nyt täällä Turussa. Ja nyt 845 Viking Glory lähtee tästä kohti Tukholmaa. Tällainen hytti. Hytti sisältyi myös tähän matkaan. 4 euroa kun maksoi lisää, niin sai tämmöisen ikkunan tähän. Oikein hyvä. Me lähdetään nyt aamupalalle saman tien. Tämä meidän hytti. Mitä ikkuna on siis tähän kannelle. Mutta ilmeisesti tuolta ei näe sisälle. Mutta pitihän tää nyt katsoa. Erikoinen. Mä tiedän, että tässä laivassa on tällaisiakin merinäköaloja. Varasin siis tämmönen rajoitettu merinäköalo. Mä ajattelin, että siinä on joku pelastusvene tai joku siinä edessä, mutta olikin tämmönen. Kohta perillä Tukholmassa. Ei ole enää kauan. Nyt ollaan Tukholmassa. Jotenkin tuntuu aika pitkältä toi matka, mutta nyt täällä kello on vähän vaille 7 illalla ja lähdetään ajaa niin pitkälle kuin jaksetaan ajella. Tervetuloa Tukholmaan. Oikealle, sitten käänny oikealle. Navigaattorit neuvoo suoraan tankille. 17 kilometriä. Saadaan pikkasen edullisempaa dieseliä kuin tuolla Käänny Suomessa. oikealle, sitten käänny vasemmalle. Hieno ilma täällä kyllä. Siinä näkyy vielä toi Glory, millä tultiin. Se on kyllä siisti laiva. Täällä on kyllä melkoiset tietyöt, rakennelmat. Vähän silleen, että mistä täältä ajellaan, mutta tuosta kai sitä mennään. Okei. Tää oli kyllä hieno reitti. Vähän näkee maisemia ja tuo keskusta-aluekin oli ihan kivaa. Tää on se ihan kivaa päästä kyllä tuolta keskustasta poiskin. Siinä on pikkasen noita kameroita tossa. Mutta kesällä täällä ei pitäisi olla niitä maksuja. Nyt pysähytään tankille. Näyttäisi olevan semmonen melkein 80 senttiä halvempaa kuin Suomessa. Laitetaan tankki täyteen. Hyvää huomenta täältä Karlstadista. Oli oikein hyvä nukkua tossa, mikä löytyi. Tommonen parkki, se oli ihan Google Mapsiinkin merkattu, mutta navigaattorin kautta se siitä napattiin. Oli todella hiljainen paikka. Mika meni tuossa kauppaan ja sitten lähdetään jatkaa matkaa kohti Norjaa. Tuolta Piltemästä käytiin ostamassa vähän AD-Bluuta. Ja nyt sitten ylläri tankataan. Ja siitä hurautetaan Norjan puolelle.
Tässä on ihan mieletön määrä kauppoja ja liikkeitä ja että jotain tarvitsee, niin kyllä löytyy. Sitten tässä on matkailuautoillekin tommoset paikat. Jostain kyllä luin, että täällä ei ehkä nyt ihan paras. Ei ainakaan yöksi ehkä jäätäisi tänne. Oslo näyttäisi olevan 134 kilsaa, mutta ei me nyt sinne päin lähetä. Mutta täältä jatketaan. Tässä on vielä halpaa dieseliä. Tää on vielä Ruotsin puolta. 16,54 nyt. Ja tossa tullaan Norjan puolelle. Nyt. Tässä oli useampi kämppingi tässä ihan molemmin puolin. Kongsvinger-niminen kaupunki. Tässä joen vieressä menee tie. Hienoa siltaa. Lounastauko tässä levähdyspaikalla. Nämä on kyllä hyvällä paikalla aina nämä. Tässäkin tämmöisen järven rannalla. Mut nopeat lounaat ja sitten jatketaan. Nyt vaihdettiin kuskia hetkeksi. Mä harvoin ajan täällä. Mutta ehkä se on ihan hyvä välillä itekin ajella. Viimeksi ajanut matkailuautoa tai retkeilyautoa siellä Australiassa toisella puolella kaistaa. Manuaali. Tää onkin jännittävää, mutta näköjään sitä vielä osaa. Nyt ohitetaan toi Lillehammer. Täällä on kyllä tosi hyvä ajella tää E6. Tästä ne rakentelee vissiin vähän lisää kaistaa, mutta muuten niin oikein sujuvasti matka etenee. Ja ihan kiva ajakin, ei sen puolen. Tässä on kyllä hieno ajella, kun on aivan turkoosi tuo joki tuossa vieressä. Campingia on tämän matkan varrella. Kohta pitäisi tulla semmonen Elstad Camping. Ollaan oltu 2 kertaa siinä teltalla. Ollaan oltu henkilöautolla ja teltalla täällä ajelemassa. Niin se oli kyllä tosi hienolla paikalla. Mut nyt ajellaan kyllä siitä ohi. Mut se on jäänyt mieleen. Tästä tulee tää Elstad Camping. Tää on hienoa paikalla. Ja teltalla erityisesti, kun pääsee ihan tonne joen rantaan. On ollut kyllä kiva. Ja yöksähän tää hiljenee kyllä tää liikenne tässä, että hiljasta. Nyt on kyllä yllättävän paljon liikennettä tässä. Tultiin kattoo tämmönen, oli tossa kyltti ja vaihdetaan kuskia. Mutta tää pitäisi nyt varmaan jotenkin kääntää tää auto. Tässä pieni pysähys. Saikin tän auton tähän aika viereen. Tarvinnut tuolla peruutella muuta kuin tässä käännellä. Hieno väristä toi vesi. Erikoinen paikka. Kannatti pysähtyä tähän. Vähän jalotella ja sitten lähdetään jatkaa. Tällainen. Näkyy jo
lumihuippuisia vuoria. Sitten päästään taas joen toiselle puolelle. Pysyttele 5,5 kilometrin päästä oikealla ja pysy tiellä 15. Vähän tämmöstä pilviutua. Huomenna pitäisi olla ihan täyttä aurinkoa. Seuraava pieni tauko. Vähän jalotellaan ja sitten enää noin 80 kilsaa. Tässä oli tosi hienon näköinen tämmönen kylä ja tällainen koski. Ja tostakin lähti paljon patikointireittejä. Ihanasti laitettu nämä kukat. Hienon näköinen paikka. Hieno tällainen toinen silta tässä. Katsotaan vielä tämä. Aika nopeasti tänne ollaan ajettu, kun eilen aamulla lähdettiin Turusta ja nyt ollaan jo täällä. Tuossa vieressä on iso camping. Tosi hienon näköinen tää kirkko tässä. Upea. Hienon näköinen. Ei sinne vissiin pääse sisällä. Oikeesti? Mut mistä sinne pääsee sisälle? Varmaan sit mistä on mennyt tiipas. No se jää nyt sisältä näkemättä. Sitten taas jatketaan. 80 kilometriä. Tässä onkin ihan kunnon kokoinen leirintäalue. Aika makealla paikalla. Paljon porukkaa. Me jatketaan vielä noin 50 kilometriä. Nyt on korkeutta 925. Pikkuhiljaa koko ajan tullaan ylöspäin. Kohta pitäisi alkaa katsoa vähän, että mihin me jäädään täällä yöksi. Meinattiin mennä huomenna yrittää tuonne Keirongerin campingille. Nyt tälleen illalla niin ei lähdetä sinne laskettelemaan alas, kun vois kuvitella, että se on varmaan aika täynnä. Niin katsotaan se sitten huomenna. Sinne ainakaan nettisivujen mukaan voit tehdä etukäteen varausta. Hienon näköistä. On kyllä aika paljon matkailuautoja täällä, vähän väliä. Se oli yksi isompi parkki, siinä oli aika paljon ja tuossa tien varressa näyttää olevan muutama. Et kyllä täällä näitä paikkoja on. Ja kyllä tää tie varmaan hiljenee yöksi. Ihan kivat maisemat tostakin. On kyllä hienon näköiset noi vuoret tossa. Tosi hyvä tie täällä menee. Ei oo mikään kapeammasta päästä. Välillä ihan uutta asfalttiakin. Jatketaan vielä tästä tonne Keirangerin päin. Katsotaan, josko siinä olisi joku hyvä yöpaikka. Hienon näköinen tää tie. Hienot vuorimaisemat. Vähän kapenee, mutta ei todellakaan mistään huonommasta päästä. Tuollakin on tommonen hieno vesiputous. 1000 metriä meni rikki. Siellä ainakin on porukkaa. Katsellaan noi paikat seuraavaksi. Aika muhkurainen toi. Ei tonne varmaan mennä. No. Tosta edestä pääsis sinne Dalsnippalle ylös. Se on maksullinen. Katsotaan käydäänkö huomenna ehkä. En tiedä. 5 kilsaa. Se on jossain 1400. Hieno näköala sieltä olisi. Kokeillaan josko tohon parkkikselle mahutaan. Nyt löytyi paikka, mihin jäädään nyt yöksi. Eli tähän tien varteen. Tässä on tämmönen levike. Tossa olisi ollut enemmän.
paikkoja, jos se olisi ollut tasainen. Se on todella monttunen. En tiedä miten on päässyt siihen. Mutta tästä on kyllä hienot maisemat. Täällä on noin 10 astetta lämmintä. Ja yöksi varmaan vähän viilenee, mutta aamusta pitäisi olla ihan täyttä aurinkoa. Vähän alkaa rakoilee ja tuolla on hienosti noin lumihuippuset vuoret. Sellainen. Saksalaiset siinä meidän kaverina. Mut siis mut laittaa jotkut haalarit päälle ja me ei kuulemma tarvita. Kohta mennään. Aikamoinen pudotus tässä. Tässä on onneksi tällainen kunnon tämmönen vaijeri, mistä saa otettua kiinni.